juomista. Leo. Niilo 11. Sanot kotoa. Yes. Oi. 8. Kuinka? Ota mun BB. Venä mit? Okei. Let's go. Samoin 15. Oi. Kontaa toi. Joo. Jep. Niilo! Mä sain toisen sun 10. Ja tää on mun toinen elämässä. Melikin sanoin sulle, että sit pitää kountaa toi. Ei jumalauta. Nyt mä en trauannut tätä Averagia sittenkään. Pitäisikö laskettaa onkin tiiäks? No tää pääsee hyvin finaaliin. Ai jumalauta. Just tää on. Oi jes. Onks VR? No on ihan helposti. Miten sulla? Mä sain 2 sun 10.